Siisti kone. Kivaa kärry. Eikä sitten muuta kuin rakentamaan. Auton osat löydät romukasasta. Mene ulos tuosta ovesta, jossa on ikkuna, niin tulet romukasan luo. Ulos vain, autoseni. Katsopas, härveli. Tästä voi rakentaa jotain hyödyllistä. Auton, jolla pääsee vielä pitkälle. Matka-ajomitalli on sinun. Ole hyvä. Nyt me olemme jo melkoisen kaukana. Täällä asuu vain Viivi Virtuaali, mutta hän ei tunne oloa yksinäiseksi, koska hän seikkailee virtuaalimaailmassa. Viivi Virtuaali on tietokonekonsultti. Hän asuu kaukana mäellä. Viivi tietää kaiken tietokoneista. Viivi ja Masa pelaavat tietokonepelejä yhdessä. Viivi antoi Masalle rakettimoottorin pelin jälkeen. Kyllä siitä vi... Jaha, ei voi muuta sanoa. Tämä osa ei... Auto on ulos vain, autoseni. Kuule, nyt täytyy pysäyttää. Mikäs koira tuolla tien reunassa nökö? Siinä jää puuskuus, mutta päästiin sentään mäen päälle. Mäkiautovitalli maasturinnassa. Kaarle Kuono asuu koiriensa kanssa mäellä. Kaarle Kuono on oikea seikkailija. Hän on matkustanut kaikkialla maailmassa. Nykyisin hän kasvattaa koiria ja kertoo tarinoita kaukaisista maista.
Eräänä iltana, kun Kaarle kertoi kullankaivuun matkastaan Alaskaan, hän antoi Masalle vaunun, jossa hän oli säilyttänyt kultaa. Hölmöjä vuohia, kun eivät liiku ennen kuin huudetaan megafonia. Hölmöjä vuohia, kun eivät liiku ennen kuin huudetaan megafonia. Bensiini alkaa loppua. Täytyy kääntyä takaisinpäin. Reino Roina tuo juuri lisää osia Masan autoja varten. Kuules, Masa! No mutta sehän on itse Reino Roina. Onko sinulla minulle lisää vimpaimia? Justiisa, kyllä vain. Kippasin ne pihalle, niin voit katsoa niitä myöhemmin. Mutta nyt minun täytyy mennä. Terve vaan! Hei, kiva! Reino on käynyt tuomassa lisää roinaa. Huippuluokan jenkkiraudat ovat pitkiä ja matalia. Voisikohan rullaluistimia käyttää auton pyörinä? Top-ty. Vanahoille hilaavi. Siisti kone, kiva kärry. Ulos vain autoseni. Katsopas, olemme saaneet kirje. Avaa se pian. Tiedoksi kaikille auton rakentajille. Haluatko tietää, kuinka nopea sinun autosi on? Haluatko tietää, kuinka taitava ajaja olet? Tule vauhdikkaalle Lahnaston radalle Rantakylään. Nopeille autoille ja taidokkaille ajajille jaetaan mitaleja. Mutta mitalin saadaksesi sinun onkin sitten ajettava niin, että renkaat sauhuavat. Kun tulet ulos pihalta, käänny aina vasemmalle risteyksissä. Äläkä unohda ottaa lauttalippua mukaan. Ota itsestäsi mittaa Lahnaston radalla. Nyt täytyy pysäyttää. Mikäs koira tuolla tien reunassa nököttää? Pihinä ja puuskus, mutta päästiin sentään mäen päälle. Mäkiautomitalli maasturiksi. Katsopas, härveli. Tästä voi rakentaa.